Nyt Turun rikospoliisi saikin uitetuksi myyntitilanteeseen poliisin, joka sai haltuunsa näytekappaleeksi yhden kultaharkoista. Ja kun harkkoa tarkisteltiin, niin todettiin, että siitä oli poistettu kaikki muut merkinnät, paitsi oli jätetty Outokummun leima. Jolloin tiesimme tasan tarkkaan, että ei ole salakuljetusta kullasta kysymys, vaan se on suomalaista kultaa. Ja kun kerran numerosarjat on poistettu, niin se ei voi olla rehellistä. Ja näin sitten päätimme, että yritämme saada aikaiseksi kaupantekotilaisuuden, jossa pyrimme saamaan valeostolla koko kultaharkkomäärän ja kultatavaran, mitä heillä oli kaupan, kertaheitolla ja rosvot kiinni. Minä siinä yhden vuorokauden aikana sitten erään kultaseppä-opettajan kanssa istuskelin ja hän opetti minua tunnistamaan timantteja, lukemaan kullan näitä myös tanssauksia ja toteamaan eri karatiasteet kullasta ja kaiken mitä mahdollista, mitä pitäisi tietää, kun teet kauppaa. No sitten piti köyhästä poliisista tehdä myös rikas, varakkaan näköinen kultakauppias. No se alkoi siitä, että ensimmäisenä piti hankkia auto. No hankittiin tämmöinen iso amerikkalainen auto. Sitten vaatevuokraamoon pukua hakemaan ja paidasta, solmiosta lähtien kaikki. Kultakorut, silmälasit, kaikki rakennettiin. Ja vielä puhe, että mä oon niin kuin avoin bisnesmies. Se oli vaikeaa, se oli äärimmäisen vaikeaa.